Asetetaan yhteiseksi tavoitteeksi 40 miljardin edestä tehostamista askel ja hallituskausi kerrallaan. Suomen julkinen sektori on suuren muutoksen edessä. Tarvitaan rohkeita päätöksiä valtion, hyvinvointialueiden ja kuntien tasolla. Jotta Suomi säilyy houkuttelevana ja kilpailukykyisenä, on julkisen talouden 15% vaje kurottava umpeen. Henrik Vuornos, tervetuloa Suomi 125 ohjelmaan. Olet kiireinen mies, tulit suoraan kokouksesta. Kerro vähän mistä kokouksesta. Kiitos kutsusta, mukava olla täällä. Ensinnäkin tulin Espoon kaupunginhallituksen kokouksesta. Olen siellä nyt 8 vuotta ehtinyt istumaan ja pari vuotta ehdin puheenjohtajanakin olla. No niin, ja päätitte uimahalleista ja mistä kaikista? No käsiteltiin niitä, mutta asiat jäi vielä ensi viikkoa odottamaan. Näinhän ne usein on. Maailmassa on nyt aika isoja asioita menossa, jos ajatellaan Euroopan ja Amerikan välisiä keskusteluja, jossa sitten on sodasta ja vaikka mistä kyse. Ja ilmatila tuppaa menemään siihen, kun ihmiset keskustelee. Mutta jos me jaksettaisiin vähän jutella Suomelle tärkeistä asioista, kun meillä on 2 isot vaalit tavallaan päällekkäin nyt tulossa. Mutta sitä ennen, niin kerrotko vähän omaa taustaasi? Kyllähän mä kurkkasin, mutta kun me ei tunneta aikaisemmin, niin parempi kuin ei sinä kerrot sen. Joo, mä oon ensinnäkin eduskunnan tuoreen kansanedustaja, reilu kuukauden tehnyt niitä hommia. Nousin varasijalta, kun Kai Mykkänen siirtyi Espoon kaupunginjohtajaksi. Ja pienen ikäni on ollut mukana politiikassa. 19-vuotiaana aloitin kaupunginvaltuustossa ja sitten eduskuntaan tulin töihin ekan kerran 2015 ja erinäköisiä politiikan hommia tehnyt työkseni avustajana ja sitten kokoomusnuorten puheenjohtajana ja kaupunginhallituksen puheenjohtajana, nyt sitten kansanedustajana. Ennen tätä hommaa olin tuon pääministeri Orpon poliittinen erityisavustaja, eli monenlaista näköalapaikkaa. Kyllä. Sä oot partiolainenkin ollut ja se on iso harrastus, mutta tämä ei taida olla enää ihan partiolaishommaa, että tämä on ihan totinen työ. No näin se on, mutta kyllä partiotaustasta on apua, että siinä partiossa musta paras piirre on se, että siinä heitetään nuoria pikkusen liian isoihin saappaisiin koko ajan kasvamaan ja sieltä on ehkä tullut sellainen kokemus, että uskaltaa hypätä, vaikka ei ihan kaikkea valmiiksi osaisikaan. Ja oppii tuntea luontoakin. Niin, no se on erityisen mukavaa. Kerros, mitä siellä on päällimmäisenä nyt Espoossa muuta kuin nämä päivän polttavat? No Espoollahan menee isossa kuvassa aika hyvin, että murheet on aika erilaisia kuin suurimmassa osassa muista Suomen kunnista. Että kunta kasvaa ja on työpaikkoja ja syntyy uusia yrityksiä, nykyiset yritykset kasvaa. Mutta sitten on näitä kasvukipuja. No. Eli kun väkeä tulee 50 000 asukasta vuodessa, niin aika paljon tekemistä, että palvelut pysyy perässä. Joo. Päiväkoteja on riittävästi, kouluja riittävästi ja sitten tietysti nopea kasvu niin tuottaa aina vähän kitkaa, kun rakennetaan uusia koteja ihmisille. Ja ehkä semmoinen yksi erityispiirre on, että meidän kasvusta 2000-luvulla aika iso osa on ollut maahanmuuttajataustaisia henkilöitä ja siinä, miten maahanmuuttajat kotoutuu, pääsee töihin, opiskelemaan, niin siinä me voitaisiin onnistua vielä vähän paremmin kuin nykyisin. Et Espooseen tulee paljon opiskeluja työn perässä, mutta edelleen on tekemistä siinä, että yhä useampi löytäisi työhön. Mulla oli ilo tehdä jaksoa, jossa oli mukana rahoituksen professori Puttonen. Hän kehotti tässä asiassa nimenomaan ottaa mallia Kanadasta. Sanoi, että siellä on iso projekti tehty, selvä päätös, että hei, näin paljon tarvitaan ton alan ihmisiä. Ja sitten tehdään ohjelma, että miten se tehdään. Vuoden lopussa katsotaan, että onnistuttiinko. Ollaanko yhtään tolla tiellä? No valitettavasti Suomi ei ole vielä ihan yhtä vetovoimainen kuin Kanada. Et Kanadahan on varmaan yksi maailman kilpailukykyisimpiä maita maahanmuuttajalle. Ja siellä on pitkään ollut tämä pisteytysjärjestelmä, että he kertoo aika selkeästi, millä kriteereillä he haluaa, minkälaisia ihmisiä maahan. Ja sitten jos täyttää ne, niin sinne pääsee hyvin. Ja, Suomen osalta niin
ennen kaikkea me tarvitaan siis työssä käyviä ihmisiä, ihan tavallisia duunarihommia, mutta myös korkeita osaajia. Et kaikenlaiset ihmiset, jotka on valmiita tekemään töitä, niin on tänne Tilastot lienee vähän huonon olosia tuossa suhteessa, että sitä niin kuin korkeamman tason koulutusta, mikä monella näistä maahanmuuttajista on, niin sitä ei ole pystytty hyödyntämään. No vähän riippuu. Ehkä kokonaiskuvassa Suomessa ei vielä, mutta espoolaisista maahanmuuttajista, jotka on työikäisiä, niin joka 4. on erityisasiantuntija tai johtaja. Me ollaan ehkä täällä osuttu nyt siihen, että me saadaan myös tätä niin kuin korkean osaamisen maahanmuuttoa. Semmoista maat kuin Intia ja Kiina on ollut tosi kovia maahanmuuttomaita Espooseen viime vuosina ja sieltä tulee nimenomaan näitä. Onko se tämä yliopistomaailma, joka tässä ehdottomasti Otaniemi, Aalto-yliopisto, Keulaniemen teknologiayritykset on kovimpia houkuttelijoita. Vielä Espoosta sen verran, että kun katsoo, paljon siellä on väkiluku nyt se on? 320 000 suunnilleen. Niin. Eli se on nyt aika iso, niin ennen se oli niin, että se oli se Tapiola ja Otaniemi ja ehkä jotain muutakin, mutta mikä on nyt juttu Espoossa? Mikä on se brändin ydin? No mä luulen, että se on semmoinen, että onnistutaan yhdistämään kaupunkielämän ja luonnonläheisyyden hyvät puolet molemmat. Palvelut on lähellä, niitä on paljon, mutta sitten myös luonto on lähellä. Et jokaisesta asunnosta on varmaan alle 500 metriä lähemmälle pururadalle. Ja mä luulen, että siinä on se Espoon vahvuus verrattuna Helsinkiin, että niin kuin Helsingissä on toki vielä enemmän palveluita, mutta sitten luontoon on pidempi matka, niin mä luulen, että se on aika kova vahvuus. Mutta onko toi nyt kansainvälisen brändin pohja? No ehkä toinen vahvuus on sitten, että Espoohan on aina ollut hyvä paikka lapsiperheelle. Ja mä uskoisin, että erityisesti semmoista kansainväliset osaajat, joilla on perhettä, niin heille tämä näyttäytyy kovin houkuttelevana vaihtoehtona. Tämä on turvallista, lapsen voi päästä itse kävelemään kouluun, varhaiskasvatus on hyvää, koulut on hyviä ja tämmöiset on ehkä semmoisia vetovoimatekijöitä, mitä muualla maailmassa ei ole samalla tavalla tarjolla. No kummin päin sä näetkö sä, että pääkaupunkiseutu hakee enemmän semmoista yhtenäisyyttä tai mennäänkö siinä enemmän siihen suuntaan, että nämä Helsinki, Espoo, Vantaa, Kauniainenkin, niin ne eriytyy omaksi brändikseen? No kansainvälisesti ei taida olla muuta kuin Helsinki ja Helsinki Region, että se on niin kuin fakta, mutta kaupungit tekee musta aika hyvää yhteistyötä samaan aikaan kuitenkin kirittäen toisiaan. Et mä uskon siihen, että kilpailu vähän niin kuin kaikissa tilanteissa tekee hyvää ja sille, että on aika isoja kilpailijoita tässä vierekkäin, jotka vähän sparraa toisiaan, niin lopputulema on varmaan parempi kuin yhdessä yksikössä. Just näin. Mulla on tämmöiset välineet tässä ja jalatkin on vähän paketissa. Mä kävin itse asiassa sattumalta tätä tilannetta hyvin ajallisesti sopivasti, niin leikkaamassa. Molemmat jalat leikattiin. Eli mä olin pääkaupunkiseudulla hyvässä hoidossa. Ja tiedätkö, mulle tuli hirveän hyvä olo. Mua hoidettiin hyvin. Mulle jäi semmoinen kuva, että siellä on ammattilaiset, jotka teki sen. Ystävällinen, asiantunteva, todella hieno hoito. Onko tämä semmoinen yleinen käsitys, jos mennään sote-puolelle puhumaan? No mä luulen, että julkisessa keskustelussa kieritään aika paljon soten ongelmien ympärillä. Ja niitä kyllä siis on, sitä ei pidä kiistää. Mutta sitten samaan aikaan meillä on niinku satoja tuhansia ammattilaisia tässä maassa, jotka tekee päivittäin tosi hyvää työtä. Just näin. Ja mä uskon, että sitten kun sinne palveluun Suomessa pääsee, niin ihmiset on aika tyytyväisiä siinä vaiheessa, että ehkä nämä jonot ja odottaminen on se, mikä tuottaa eniten turhautumista tässä systeemissä. Mikä se sote-keskustelun ydin on nyt? No just tällä hetkellä suurin ongelma on se, että rahat ei tunnu riittävän. Korona aiheutti semmoisen palveluiden shokin. Hetkellisesti palvelut meni ihan juntturaan. Nyt sitä on saatu purettua ja palveluiden tilannetta vähän parannettua. Vieläkin on toki parannettavaa, mutta nyt suurin ongelma on se, että rahat ei meinaa riittää. Se on osin kysymys siitä, että aidosti hinnat ja palkat on noussut, mutta osin se on myös kysymys siitä, että mitkä alueet on pystynyt uudistamaan palveluita ja
mitkä sitten on ollut ehkä vähän verkkaisempia siinä. No miten niin nyt, kun tämähän on ollut 15, melkein 20 vuotta tämä sama ongelma. Me ollaan 10-15% kroonisesti pakkasella julkishallinnon kulujen osalta. Siis 10-15 miljardia otetaan velkaa. No eihän niin voi elää, kun Suomi 125 jaksossa on ollut muun muassa Huittisten kaupunginjohtaja. Siellä on semmoinen sanonta, kun hullu mies Huittisista syö enemmän kuin tienaa. Se on nyt Suomi. Joo. Mistä tämä johtuu? No varmaan on monia syitä. Ehkä yksi semmoinen perustekijä on siis väestön ikääntyminen ja työikäisen väestön hidas kasvu. Niin. Ja sitten myös se, että julkiset menot on kasvanut aika vauhdilla, että tässä on ollut myös vuosia, jolloin niiden on annettu kasvaa vähän reippaammin. Sitten kakulla on myös toinen puoli, että Suomen talous on kasvanut aika kituliaasti. Jotta tämä ratkeaisi, niin pitäisi saada sekä vauhdikkaampaa talouden kasvua, mutta myös menokuria, että julkiset menot No sä ehkä tiedät, mulla on yritystausta, Joo, niin eihän kulut kasva, jos ei niiden anneta kasvaa. Näin se on. Niin. Eli taas kysyn, että mistä tämä johtuu? No se on hyvä kysymys varmaan siitä, että poliitikoille vaikeat päätökset on sellaisia, missä joltain otetaan jotain pois, että ihmiset yleensä tykkää siitä, kun toisten rahoilla heille tarjotaan parempia etuisuuksia, mutta sitten kun jotain otetaan pois, niin se onkin vähän hankalampaa, mutta sen ei pitäisi olla syy sille, etteikö mitään tehdä. Että Joo, nimittäin ikäkäyrät on tiedetty jo kyllä. 20-25 vuotta, että näinhän tässä käy. Niin näitä voi kääntää myöskin positiiviseksi. Ei kaikki ole negatiivisia. Nyt Suomi on 10 vuotta Euroopan maita edellä näissä ikäkäyrissä. No siinähän syntyy jotain osaamista. Voisiko tätä ajatella, että ruvettaisikin kääntää asioita positiivisesti? Hei, ruvetaan myymään tuota osaamista, mikä meillä on tässä syntynyt. Just näin. Ja esimerkiksi teknologiaa pitäisi aika rohkeasti ottaa käyttöön kaikessa, mikä liittyy ikääntymiseen, koska sieltä uudesta teknologiasta syntyy niitä vientituotteita, millä voidaan tätä ratkaista. Että mä uskoisin, että vaikka nyt on vielä hetken hankalaa, niin meillä vähän helpottaa, kun muut tulee tähän samaan tilanteeseen kohta ja me ollaan edellä. On Suomi 125 ohjelmia tehty jo jonkun aikaa. Niistä on tehty kirjainenkin. Itse nämä jaksotkin on katsottavissa vielä netistä ihan täysin, eli se on YouTube ja Suomi 125. Ja täällä oli yksi heitto täällä kirjassa oli se, että 40 miljardin ohjelma tarvitaan. Ja tässä mä ajattelen sen niin, että ei tietenkään yhdellä hallituskaudella, mutta 4 hallituskauden aikana esimerkiksi. Eli vuoteen 42, kun Suomi täyttää 125 vuotta, niin tämä voisi tulla kuntoon tolla. Mutta nyt kun mennään näin, niin tähän ei oikein syntyy uskoa myöskään yrityksille. Yritykset, ei Suomi ole enää mahdollinen maa. Anna mielellään sulle. Joo. Tässä on mun muistiinpanot, että mä annan samanlaisen kirjan sulle tosta. Niin Kiitos. Siinä on sekä tämä ongelma, että myöskin keinot aika pitkälle kerrottu, että miten nämä voidaan tehdä. Eli siellä voitaisiin ajatella kilpailukykyisempää Suomea. No siellä on tullut nyt, sä oot ollut Petteri Orpon erityisavustaja, niin Petteri Orpolle tuli Risto Murron työryhmä muun muassa nyt ehdotusten kanssa. Ja monia muitakin on tullut. Eli sieltä vaan rohkeasti poimimaan, hei nyt ruvetaan tekemään. Sitten on toinen laatikko tuossa, on enemmän elinikäisiä työtunteja. Työelämään on päästävä nopeammin. Vajaatyökykyisten työllistämistä on tuettava ja eläkeläisten työteon mahdollisuuksia jouhevoitettava. Jokainen tehty työtunti on askel kohti vahvempaa taloutta. Siis mä en puhu siitä, että tehdään pitempiä työpäiviä tai näin, vaan alusta, keskeltä, lopusta katsotaan, koska elinikäiset työtunnit Suomessa on todennäköisesti Euroopan huonoimmat. Onko ihan väärillä teillä? Et sä ollenkaan ole väärillä teillä ja musta tämä Orpon hallitus on tarttunutkin tähän ensimmäiseen 10 miljardiin, että suunnilleen sen verran tulosta toivottavasti
tämä hallitus saa aikaan, mutta se on juuri näin, että työtä pitäisi jatkaa. Elinikäiset työtunnit siis Suomessa valmistutaan verrattain myöhään ja eläkeikä on nyt korotettu, että se alkaa olemaan kansainvälisesti ihan järkevällä tasolla, mutta sitten meillä on pitkiä työttömyysjaksoja, jotka pitäisi saada lyhyemmäksi. On, ja siellä on esimerkiksi mielenterveyshäiriöt, sekin on Suomi 125 jakso, on 11 miljardia vuotuiset kustannukset, 54% työkyvyttömyyseläkkeestä tulee niistä. Onko nämä tuttuja lukuja? On tuttuja lukuja ja se on siis kyllä todella murheellista. Jokainen, varsinkin nuorempi ihminen, joka päätyy työkyvyttömyyseläkkeelle mielenterveyssyistä. On aikamoinen kohtalo päätyä vaikka 25-vuotiaana mielenterveyssyistä työkyvyttömyyseläkkeelle ja kyllä me niin kuin jotain täytyy sille tehdä, että yksikään suomalainen ei saa tuomiota nuorena ihmisenä työkyvyttömyyseläkkeelle mielenterveyssyistä, vaan yritetään säännöllisesti palata siihen, että pääsee takaisin kiinni työelämään. No sitten täällä on 30 miljardin siivu kirjoitettu niin, että rakenteiden, tukien ja soten keventäminen. Normit ja hallinto ovat paisuneet. Hyvinvointialueet, EUn ja Naton rakenteet ovat lisänneet byrokratian tasoja. Tarvitaan selkeyttä ja sääntelyn purkamista, jotta valtion palvelut toimivat tehokkaammin. Miten sä niihin sanot? Otetaan vaikka sieltä sote-kulmasta ensimmäisenä kiinni. No sotessa musta tosi mielenkiintoinen mahdollisuus on nyt tämä tekoäly. Siinä on niin kuin, useampi ulottuvuus. Ensimmäinen, ja mikä on ehkä niin kuin mielekkäin, on se, että kaikennäköistä tukipalvelua me pystytään jo nyt aika hyvin korvaamaan tekoälyllä. Lääkärin potilaskirjaukset, kun kirjataan järjestelmään tämmöistä tautia. Siihen meillä on jo valmis teknologia. Sillä me saadaan ammattilaisten tuottavuutta ylös ja ihmisten työaikaa kohdistettua siihen, missä he on ammattilaisia, eli hoitoon ja hoivatyöhön. Mutta sitten seuraava askelhan tästä on se, että voisiko tekoäly myös korvata ihmistyötä jossain määrin. Et milloin päästään siihen pisteeseen, että vaikkapa tämmöinen terveysneuvonta olisi niin luotettavaa, että siinä voitaisiin korvata ihmistyötä tekoälyllä. Ja silloin puhutaan jo todella merkittävistä kustannussäästöistä ja siitä, että ihmistyötä voidaan järjestellä uudelleen. Jos mun luvut pitää paikkansa, niin Suomessa on 700, jopa 750 000 henkeä julkisen sektorin palveluksessa. Niistä 1/3 on valtiolla ja siihen sidonnaisissa jutuissa. Sitten 1/3 on sotessa ja 1/3 on kunnissa. Näistä pitäisi saada yli 100 000 henkeä pois. Se on hirveä luku, kun sä heität. Mutta sitten se on iso makkarakin pieniksi siivuiksi, niin kyllä se tulee. Niin mitä sote voisi edustaa tässä? No tämä on oikein hyvä kysymys, mutta ennen kaikkea nyt helpointa on lähteä täältä erinäisistä avustavista ja hallinnollisista tehtävistä, jossa meillä tämä teknologia on jo olemassa. Meillä on esimerkiksi täällä Länsi-Uudenmaan hyvinvointialueella siis tämmöinen tekoälyavusteinen potilaskirjaus. Tuohon laitetaan mikrofoni ja lääkäri ottaa potilaan vastaan, se kuuntelee ja lopuksi se on valmiiksi tehnyt sulle ne kirjaukset. Just niin. Eli jos lääkärin vastaanotto kestää puoli tuntia, niin voi karkeasti sanoa, että 10 minuuttia menee potilaaseen tutustumiseen, 10 minuuttia hoitamiseen ja 10 minuuttia kirjaamiseen. Jos me tämä vika 10 minuuttia saadaan pois, niin tunnissa voidaan 2 potilaan sijasta ottaa 3 potilasta ja tuottavuus nousee aika tavalla. Et täällä on paikkoja, mistä sitä väkeä saa vähennettyä. Mä oon kasvanut lääkärikodissa. Äitini oli lääkäri, isäni oli sitten liikemieskin ja näin. Niin äitimuorihan tunsi ne potilaansa. Et siinähän on yksi, kun sä sanoit, että 1/3 menee tutustumiseen. No, kun se olisi oma lääkäri tai oma hoitaja, niin tostahan saisi heti pois oikein reilusti aikaa. Juuri näin. Ja Suomessahan on ollut omalääkäreitä ja on ollut omalääkäreitä, jotka toimii yrittäjänä. Ja
tähänkin meillä on täällä Länsi-Uudellamaalla aika hieno kokeilu käynnissä. Kyllä. Eli yrittäjänä toimiva oma lääkäri, jolla on sairaanhoitaja työparina. Just. Heille annetaan 1000–2000 asukasta, Joo. ihan nuoria vanhoja satunnaisesti alueen väestöä. Ja heitä palkitaan hoidon laadulla, hoidon jatkuvuudella, potilaskäyntien määrillä ja kannustin on sellainen, että sun ei pelkästään kannata tehtailla vastaanottoja, vaan sua palkitaan myös siitä, että hoitotulokset on hyviä ja että potilas pääsee samalle vastaanotolle. Niin tässä on sitten se malli, joka ratkaisee tämän ensimmäiset 10 minuuttia, että kun potilas tuntee lääkärin, niin tutustuminen ensinnäkin vähenee, mutta myös hoitotulokset paranee, mikä on sinänsä ihan ymmärrettävää, että jos lääkäri tuntee potilaan paremmin, niin hoitokin on parempaa. Mä mietin, että uskallanko mä sanoa, mutta siis mulla edelläni oli potilaskortisto, siis vanhana kansan potilaskortisto. Joo. Sitten kun he ei eläkkeelle, niin mä kysyin, että mitä nämä merkinnät on? Joo, kun mä oon tommosen kirjoittanut, niin kannattaa kuunnella tosissaan, koska se ei tule tänne, jos ei se ole todella kipeä. Joo. Sitten toiselle se oli pannut toisen merkin, älä ota tosissaan, se valittaa kaikkia vaivoja ihan turhaa. Siis tämmöiset, joka oli just sitä, että hän tunsi ne ihmiset. Tämä on hyvä. Mutta siellä on yksi, jota mä jappasen mielessäni paljon, on se, että omiakin esimerkkejä on, mutta tässä oli kansanedustaja kollegas Juho Hänninen Oulusta. Hän oli Oulussa saanut jonkun lääkityksen olkapäähän, kun hän on nyrkkeilijäkin ollut. Ei ne tiedot tullut Helsinkiin, ei millään opilla. Joo. Siis miten meidän tämmöisessä näin pienessä maassa voi olla tietojärjestelmät noin hujan haja? Suomen on hyödynnettävä digitalisaatiota täysimääräisesti. Investoinnit tekoälyyn ja älykkäisiin palveluihin tehostavat taloutta ja parantavat julkisia palveluita. Meillähän on tämä valtakunnallinen potilasarkistokanta ja joku on kuvannut sitä niin, että se on vähän niin kuin kirjasto, jonne voi laittaa kirjan, mutta sä et saa sitä kirjaa sieltä hyllystä takaisin. Kyllä voisi kuvitella, että vuonna 2025 niin pystyttäisiin jo tekemään sellainen järjestelmä, että sen kirjan saisi myös ulos sieltä järjestelmästä. Onko tämä ostamisen ongelma, että me ei ole osattu ostaa tietokoneita tai tietokonejärjestelmiä, anteeksi? On varmaan osin ostamisen ongelma ja osin oman kehittämisen ongelma, että ei ole ehkä oikein tiedetty, että milloin kannattaa ostaa ja milloin ei. Ja sitten kun on ostettu, niin ei ole ehkä tiedetty, että mitä kannattaa ostaa. No tietysti se Juho kehui sitä Oulua maasta taivaaseen ja sanoi, että heillä on joku Esko-järjestelmä. Ja sille hän antaa arvosanan 8,5, mutta Apotille hän antaa 6,5. Et ilmeisesti on aika huonosti ostettu järjestelmä tämä Apotti. Siitä kuulee ainakin paljon. No siinä vaiheessa, jos vaaliteltoilla ammattilaiset tulee valittamaan potilastietojärjestelmästä, niin silloin se ei varmaan ole kovin toimiva järjestelmä. Et meillä täällä Espoossa niin ei ole sitä, meillä on tiedon järjestelmät käytössä, mutta Apotti on kyllä ollut kallis. Ja sitten tässä on käymässä niin, että sen uusi juttu oli tämmöinen rakenteellinen kirjaaminen, että on tarkkoja laatikoita, vähän niin kuin vakuutusjärjestelmissä, että kirjataan tonne tietoja, mutta tämä tekoäly on tekemässä rakenteellisen kirjaamisen turhaksi. Nämä nykyiset laitteet osaa lukea myös pitkiä leipätekstejä ilman, että tarvitsee olla rakenteita, niin vähän vaikuttaa siltä, että tehtiin ehkä aika iso investointi tämmöiseen välivaiheen järjestelmään, jonka piti olla tulevaisuutta, mutta tulevaisuus ajoikin ohi. No en mä syytä tästä kyllä poliitikkoja, kun yrityksetkin möhlii muuten tietsikoiden kanssa ihan täysillä ja niitä on kalliita. Niitä yrityksiä on kaatunut niihin jopa. Kyllä. No kunnathan ei kaadu ilmeisesti. No jossain vaiheessa veroaste on 100, niin sinne niitä ei voi enää korottaa. Mutta kyllä se, kunnat ei kovin helpolla kaadu, mutta kyllä kuntiakin on saatu kaadettua. No minkälaisena sä näet tämän rakenteen vuonna 1942? Mitä on muuttunut? No katsoo väestön kehitystä, että miten väestö kehittyy eri puolilla Suomea, niin
kyllä mä ainakin ajattelen niin, että kunta, jossa ei riitä lapsia enää kouluun, niin sen ei tarvitsisi olla kokonainen kunta. Nyt kun ne sote-palvelut on lähtenyt kunnista ja koulu on se tärkein tehtävä, niin jos ei ole edes luokallista lapsia, niin sitten sen kunnan ei ehkä tarvitsisi olla itsenäinen. Eli todennäköisesti meillä on aika paljon vähemmän kuntia, jotka sitten toivottavasti olisi vähän vahvempia kuin tällä hetkellä. Mä luulen, että semmoinen noin 10 000 asukasta olisi ihan hyvä minimipohja, jonka päälle rakentaa. Ja nyt lienee keskimääräinen siinä 6 000 luokkaa. Jotain sitä luokkaa. Eli siellä on paljon. Meillä oli Olli Luukkainen muun muassa tässä vieraana, ja jos muistan oikein, niin hänen kanssaan puhuttiin siitä, että meillä on 200 kuntaa, jossa ei synny yhden koululuokan verran oppilaita. No siinä on jo tavallaan komppaa tohon. Näin se on, ja se tulee ihan siis siitä, että silloin kun on tosi pieni koulu, niin se pyörii muutaman luokanopettajan varassa, ja varsinkin kun mennään yläasteelle, missä on aineenopettajia, niin luonnontieteellisiä aineita opettaa sit hyvin pienissä koulussa usein sellaista ihmistä, jotka ei välttämättä niitä aineenopettajan tavoin tunne. Ja sitten aletaan puhua jo siitä, että laatu alkaa eriytymään koulujen välillä, ja se ei ole hyvä juttu. No missä tässä on, kun tässä on lueteltu ongelmiakin jo aikamoinen liuta. Mä koitin auttaa vähän mahdollisuuksillakin, mutta ongelmiahan mäkin rupesin kaivamaan. Niin missä tässä on se ongelmien ongelma? Mikä on aiheuttanut sen, että Suomi on nollakasvulla mennyt 15-20 vuotta, kun naapurit menee koko ajan. Taitaa olla globaali BKT:n kasvu jossain 30%. Mä oon vielä sen verran nuori, että mä en ole ehkä siis paras analysoimaan lähihistoriaa, mutta en tiedä, olisiko meidät sitten yllättänyt semmoinen yltäkylläisyyden tunne, kun Nokialla meni erittäin lujaa ja tavallaan semmoinen virheellinen arvio, että me ollaan maailman kärjessä tekemättä mitään, mutta taitaa olla niin, että kukaan ei pysy siellä maailman kärjessä tekemättä mitään, vaan pitää polkea aika kovaa, että siellä on. Ja kyllähän meillä siis ennen kaikkea siis Suomeen tarvittaisiin enemmän nopeasti kasvavia yrityksiä, niin mä uskon, että se on yksi ratkaisuavaimia. Mulla olisi niin monta semmoista, joka tekisi mieli sanoa, ja nyt kun sä oot tuore kansanedustaja, niin sulla on helppo niin kun heittää uutta peliä. Totta kai siellä on muutosvastarintaa, mutta näin. No onko läpimenoajat yksi semmoinen, joka on unohdettu täysin? Se on ainakin yrityksissä hyvin keskeinen, että kuinka nopeasti tämä menee läpi tosta? Niin erilaisten lupien ja muiden. No minkä tahansa. Panostetaan osaamiseen, koulutukseen, työvoiman kehittämiseen ja kansainvälisten osaajien houkutteluun. Luodaan kannustimia, jotka tekevät työnteosta ja yrittämisestä entistä palkitsevampaa. Yksinkertaisemmat lupaprosessit, selkeämpi sääntely ja vahvempi talous luovat pohjan kestävälle kasvulle nyt ja tulevaisuudessa. Erityisesti nämä Suomen hyvin pitkät oikeusprosessit. Kyllä siellä. Et usein Suomessahan, jos lupaan tai vaikka kaavaan menee 2 vuotta, niin sä saat laskea toiset 2 vuotta siihen oikeusprosessiin päälle. Ja sitten kun täällä asuu vielä kohtuullisen valitusherkkää kansaa, niin niitä valituksen mahdollisuuksia myös käytetään. Ja tässähän nyt onneksi tämä hallitus on tekemässä jotain, eli ympäristöluvitus kootaan valtakunnalliseksi, eli jatkossa kaikki ympäristölupia kohdellaan samalla tavalla toivottavasti. Ja sitten kun ne on yksissä käsissä, niin prosessia toivottavasti onnistutaan parantaa, että se menee myös nopeammin. Toinen, mikä on, niin oikeuslaitokselle lisätään merkittävästi resursseja, että sekä rikosasioissa, mutta myös näissä hallintoasioissa, niin nämä käsittelyajat koettelee oikeustajua, kun ne on niin pitkiä. Hyvä. Toihan kuulostaa hyvältä, mutta kyllähän tämä aika pitkä on tämä aika, jos soteakin väännettiin se 15 vuotta ennen kuin saatiin aihe, jonka sä oot vissiin ensimmäisiä kommentteja eduskuntaan sanoit, että sote menee uusiksi. Eikö se ollut niin? No kyllä mä ajattelen niin, että tämän kokoisessa maassa ei pitkällä aikavälillä tarvita 3 hallinnon tasoa, että
huomenna tätä systeemiä ei voi repiä auki tai tulee kaos, mutta pitkällä aikavälillä niin olisi kyllä hyvä, että päästäisiin takaisin kahteen tasoon, valtioon ja kuntiin, joilla molemmilla vastuutuloista ja menoista on samoissa käsissä. Nyt on kovasti samaa mieltä, toi kuulostaa, mutta se ei ole edes 3, vaan se on 5. Kun otat EUn, otat valtion, otat hyvinvointialueet, otat kunnat ja sitten siihen tuli vielä NATOkin lisää. Niin. Eli tuli 2 lisää tuolta ulkoa ja sitten me rakennettiin 1 lisää täällä itse. Niin, näin se on ja hallinnon tasoilla harvemmin ongelmia ratkaistaan. Näin. Ja kun me ollaan niinku pieni maa, niin meidän pitäisi olla ketterä eikä jäykkä. Just näin. Siinä reseptiä. Voi sentään upeata keskustelua. Tiedätkö, me ollaan tehty täällä hampurilaiset. No niin. Tämä on nimeltään Suomi 125 hampurilainen. Jyrki Sukulan kanssa puhuttiin just tämä Vesa Puttosen asia, että missä mennään Suomen talouden kannalta. Nyt mä sanon, että ei puhuta näin tylsiä asioita. Tee semmoinen Suomi 125 hampurilainen. Mikä on tulevaisuuden hampurilainen? Joo. Kun Suomi täyttää 125 vuotta. Siis siinä on herneproteiinia, siinä on suljetussa kierrossa kasvatettu lohi, sitten siinä on metsästä kantarellit ja jotain salaattia tai semmoista ja kauraleipä. Nyt mä toivoisin, että sä leimaisit tämän. No niin. Siihen päälle kunnolla. Joo. Ota käteen tähän. Joo. Eli tohon leimu. Noin. Nyt meni läpi. Se on oikein hyvä. Nyt tuli ainakin vahvalla kädellä. Hyvä. Leimataanko me pikkuhiljaa tämä keskustelu loppuneeksi myöskin? Ja mä oon todella nauttinut. Sulla on niin tuoreet semmoiset raikkaat mielipiteet. Nyt vaan se, että millä sä saat noin vietyä läpi. Ettei siellä tehdä komiteaa ja sitä ja tätä, ettei tapahdu mitään. Mä oon aika paljon harjoitellut tätä politiikan taustoissa toimimista ja se on ehkä hyväksyttävää, että kaikki asiat ei muutu silmänräpäyksessä, mutta jokainen tavallaan vaikuttamisen paikka, jossa sä voit nykäistä asioita oikeaan suuntaan, kannattaa käyttää. Ja mä oon itse asiassa myös tullut vähän semmoiseen ajatukseen, että ei kannata tavoitella sitä, että tekee kerralla tämmöisen valtavan reformin, kuten vaikka sote-uudistus, vaan pitää olla maali mielessä. Joo. Sitten jokainen askel, joka vie kohti maalia, niin kannattaa ottaa. Ja esimerkiksi sosiaaliturvassa on nyt musta aika hyvin tehty tätä työtä, että tavoitteena yksinkertainen ja työhön kannustava sosiaaliturva. Joo. Ei tehdä kerralla reformia, mutta otetaan askelia, jotka vie koko ajan tähän suuntaan. Niin tätä kautta uskoisin, että se on omatkin ajatukset etenemään, että etsii semmoisia sopivan kokoisia askelia, joita saa otettua ja aina markkinoi niitä omille kumppaneille ja muille. Kun mä katson sua, niin sä oot habitukselta selvästi optimisti. Joo. Selvästi positiivisesti ajattelet asioista. Mikä on se positiivinen ajatus, joka sulla on Suomesta, kun se täyttää 125 vuotta? Mistä me ollaan silloin tunnettu ja mitkä on meidän ne jutut, jotka on varmasti silloin kunnossa? No mä toivoisin, että Suomea ei silloin ajatella enää minkäänlaisena reunavaltiona, vaan periferiana, vaan me ollaan niin kuin omilla jaloillamme seisova länsimaa. Joo. Ja kyllä se Suomen valtin on jatkossakin perustuttava osaamiseen. Me ei tulla kilpailua voittamaan sillä, että me tehdään halvimpia tuotteita tai meillä on kova massatuotanto, vaan meillä pitää olla maailman parasta osaamista ja erikoistumista eri aloille. Tässä esimerkiksi Otaniemessä ICEYE tekee tällä hetkellä maailman parhaita valokuvaussatelliitteja. Just. He on maailman parhaita ottamaan kuvia tuolta pilvistä ja tämmöistä työtä me tarvitaan lisää. Osaamiseen perustuva korkean lisäarvon tuote, niin joo, ja päätä ei kannata pistää pensaaseen, kun siitä voi olla ylpeä ja on syytäkin olla. Just näin. Joo, mä mielellään tuohon sun listaasta lisäisin yhden, joka on ihan selkeä mahdollisuus, on meidän puhdas luonto. Suomi on tunnettu puhtaasta luonnosta, hyvästä hallinnosta ja luotettavuudesta. Olemme Euroopan ensimmäinen maa,
jossa suuret ikäluokat ovat eläkeiässä. Tämä on tilaisuus innovaatioille ja uudelle liiketoiminnalle. Näytetään Euroopalle, kuinka elää pidempään, terveempänä ja onnellisempana. Kun sä puhuit partiolaisuudesta, niin sä oot siellä käynyt. Mutta pikkuhiljaa se ottaa niin kuin itsestäänselvyyteen. Joo, täällä on puita ja täällä on luontoa ja sitä ja tätä ja puhdas ilma. Mutta sepä se ei olekaan ihan sama asia muualla. Sitä voi pitkälle tulevaisuuteen lisätä tuonne Suomi-brändiin ja siitä saa myöskin bisneksen. Joo, just näin. Ja jos tulin viikonloppuna just Lapista, niin siellähän on aivan valtava matkailubuumi tällä hetkellä käynnissä. Ja eihän ihmiset mene etsimään sinne maailman hienointa mökkiä tai lomakohdetta, vaan ne etsii rauhaa, luontoa, tähtiä, revontulia. Ja tämä on kyllä upeaa, että sen lisäksi, että me suomalaiset saadaan nauttia suomalaisesta luonnosta, niin myös muut on löytänyt sen ja sitten on saatu vähän yritystoimintaa ja verotulojakin tähän maahan. Just näin. Onko sä ehdolla vaaleissa? Joo, molemmissa vaaleissa. Nyt tee vaalimainos. Mitä sä haluat sanoa sun äänestäjille? No musta saa varsin kokeneen päättäjän nuoreen ikääni nähden, että Espoon osalta me ollaan tällä hetkellä Suomen vetovoimaisin kaupunki. Me ei pysytä sellaisen itsestään. Meidän pitää panostaa osaamiseen, yrittäjyyteen ja sitten siihen, että me sovitetaan tämä luonto ja kasvu entistä paremmin yhteen. Ja hyvinvointialueella meillä on näitä edelläkävijäideoita, tekoälyn käyttöönotto, yrittäjänä toimiva oma lääkäri. Ja mä haluan, että me ollaan Suomen kärjessä myös siellä ja olla tukemassa sitä työtä. Siis se, mitä mä oon nyt kiertänyt kuntia ja nyt sote-juttuja, niin mä oon nähnyt niin upeita ihmisiä. Ja tää on kiva saada sut tänne ja kuulla toi tsemppi. Kiitoksia, että tulit ja kiitos upeasta keskustelusta. Kiitos kutsusta.